Heipä hei, mussut ja muskettisaturit. Automation on päivittynyt. Ja tästä jos kuikuullaan, mitä se löytyy, niin äkkiseltään sanottuna noista muuten joku taitaa olla uusi. Tuossa on golfin näköinen. Tiedätkö sitä? No, pylly. Väärä. Tuossa on joku tämmönen jenkkikoppa, toi oli ennestään, tuossa oli sit Cadillacia. Toi on jotain ehkä brittityyliä, tossa toi on sama. Se on kyllä enemmänkin uusia. Tai onkin, mutta näkiseltään osaa hoksata mitkä näistä oli uusia, mutta meidän tuolla jenkkityyli rakkinella, kaksiovisella. Sitten ruvetaan taas rätkimään, tää on muuten ihan Ford Torino tulee mieleen kyllä tästä näköisestä. Itse asiassa meidän pitää mennä takaisin tälle puolelle ja täältä me voidaan pyöritellä vähän, että minkä näköisestä tästä halutaan. No. Tämä näyttää aika tylsältä. Ehkä mä haluan tästä aika suoran. Oho. Toi onkin aika. Joo, pidetään toi. Alhaalta pääseeks muokkailemaan? Ei. Ei ihan noin level, pistää vähän kaposemmaks. Jos tuolla vilahti. Ei mikään. Toi. Konepelti ei voi tehdä mitään. Keulaa voi tosta vähän. No ei ehkä. Pikkasen pystympään se pitää pistää vielä pikkasen pystympään. Äänis mä en kanssa välitä. Niin, se on etuovi kun tulee. Tähän niinku ylöspäin ei pääse siirrettyä ollenkaan. Takahelmo on vähän isommaksi. Mahtuu nakit sisään. Ei. Kyllä toi on mentävä tänne taaksepäin. Jaha. Tässä on varmaan vaan. Katko nyt, tota mä vielä käsitellä. Okei. Okay. Jos tää on niinku melkein hatchbacki. Jos tää vetäis ihan tänne perälle. Jos tästä tää vaan lyhenee ja pitenee. Siinä on melkoisen paksu perse. Miksi tommonen? No. Eikö. Lytessä se niin lyhyeks kun menee ja toi. Tää on enemmän tonne päin. Ihan on kyllä tyytyväinen tohon muotoon, mutta sillä mennään. Mä tein, että mikä ei jäänyt käymät läpi. No, sitten ruvetaan lätki palasia. Äkkisenä katsottuna tässä ei näytä. Tällä puolella on kyllä mitään uutta. Ne on kaikki samat. Noin sen tiedä, mutta luultavasti. Siipiä. Katsotaan, että on yksi tullut lisää. Kahvat on kyllä samat. Joo, nämä on kyllä kaikki ihan samoja, mutta minkälaista lamppua pistettäisiin? Tommonen. Autana suuri. Aha. Ei ehkä kuitenkaan. Ollaanpa nyt järkeviä. Minkälaiset lamput tähän sopis? Pitäisikö pistää maski ensin? Lähdetään tuolla tasaisella maskilla. Kromin värinen
Ja pistetään toi ilman tota sisusjuttua. Ja sit tosta. Mutta mitäs tää nyt? No. What the fuck is that? Missä kuuluu tommonen ääni? Kavennetaan sitä kuitenkin vähän. Hei, tuohon sopisi semmoset rumat lamput. Ei elää nyt ole sanottu rumia, mutta... Tommoset. Sitten käännetään ne pystyyn. Ei kun pystyy. Sitä vaihtaa tämän edelleen toisinpäin. Noin. Ei tää kun on niin pahan näköinen kuitenkaan. Tästä tulee vähän tota... Opelin... Isommat rekordi tai joku vastaava mieleen. Tää ehkä tätä grilliä vähän kaventaa. Pistetään pikkasen matalemmaksi. Vähän alemmaksi ehkä. Noita siirretään. No. Tonne päin ja sit pistetään vilkut. Tää on taas vähän arpomista, että sen saa tonne väliin, kun... se tila on niin pieni. Ops, ei noin päin. Pikkasen tosta... No joo. Ei tämä nyt hirveän pahan näköinen ole, mutta on se nyt aika pahan näköinen. Koska nyt lamppu olisi kuitenkin pienentää. Meni ehkä pikkasen liian pieneksi, vähän isommaksi. No. Saisinko me vähän ilmettä tuohon pistää tuohon. Onko näköinen skuuppi tuohon keulalla. Eikö se pitää olla täällä lähempänä keulaa ja... Nyt se ääni loppu. What the fuck? Pikkasen tonne. Joo, nyt on vähän kahva. Ei tästä nyt se on ihan muskeli. Ei tää kyllä ole kauhean hyvän näkönyt. Ihan rehellisiä ollaan. Se voitaa tohon... Grillin sisään toisen grillin. Voiko niin tehdä? Voi niin tehdä, miksei voi sitä tehdä? Mikäs laitamme rillimme laittaa sen tollanen? Pistää se nurin päin. Otas tekin pois, no. Ei, se oli väärä, pitun pallinaama. Perkele. Fine, ei laita semmoista sinne ollenkaan. Ei, mennäs takaisin sinne, laitetaan se uudestaan toi, mutta on joku muu sitten, tommonen vähän... erilaisempi grilli. Tää grilliä se kääntyy pystyyn, huomasin pahvaan juuri. Jos mä nyt vedän tänne grillin tai lamppujen päälle, niin mitä tapahtuu? No, se menee vähän typerän näköisesti sinne. Ei pistä sit sitä sinne vähän alaspäin. Pikkusen vielä vähän alaspäin. Sitten laitetaan tää tänne alas. Tommonen grilli. Noin, nyt. Toisin päin. Jäi sen nukkaan tommoset, no. Vähän lisää ilmanottoa. Toi kyllä se ei näytä kauhean hyvältä. Näin, ja tänne on tullut selkeästi lisää.
Tää on vähän turhan modernin näköinen kyllä tommonen grilli. Se ei sovi tähän luukkiin tollaskaan. Mitäs noi ventsit tuolta? Tommoset. Aa, tuohon näyttää aika hyvältä. Ilmaa tulee sieltä sisään. En ihan ole kyllä tyytyväinen tähän keulaan. Mutta jatketaan. Sivuvilkut. Kromin väriset. Nää upottuu tänne koriin, se ei oo kyllä ihan hyvä. Ei se oo, no. Sillä mennään mitä saadaan. Handlet. Tässä on tämmöset peruskahvat. Vähän isommat. Sentään se näyttäis melkein hyvältä. Perävalot. Perävaloja. No itse asiassa tosta ehkä mä saan rakennettua semmoset. Pistää ensin punainen. Se näkyy kromin värisen. Ei toika kuin pahnäköinen, ei toika kuin pahnäköinen, joo joo. Mut se ei oo se mitä mä hain. Nyt tuo aika taas tää ihmeen möykkö. Itse asiassa toi menee tohon. Ja sitten tota... Etkö nää on niinku vilkut. Eli noista tulee sit niinku ajovalot. Ja sit takasin päin. Eiku tuolta ja... Tosta. Toiset kavennetaan. No pidemmäksi, elä. Kavennetaan. Venytetään ja saadaan päälle. Vähän ohuemmaksi. Tai lyhyemmäksi. Sitten laitetaan vielä tämmöiset valkoiset valot sinne. Muodon vuoksi vielä mukaan. Ne oli ihan tarpeeksi isot. Pitää olla vähän pidempi. Joo. Katsotaan ne siivet. Tähän tuskin löytyy. Tuskin löytyy sopivan näköistä siipeä. Ei ne oikeasti sovi muuta kuin urheiluautoihin, niin... Ei nää kaikki muut tämmösiä lintulautoja. Sehän saa korkeutta vaihdettua, tämä muuten voisi olla. Ei se käy. Takavalossa tulee aika hienot. Mat on matkittu kyllä. Idean matkin toisesta, ihan oikeasta autosta. Fiksummat saavat arpoa, että mikä. Mikähän auto on ollut kyseessä. No. Pistän ne tuplaputket sinne kuitenkin. Rohisemaa. No ei törrä sieltä niin pahasti, että tuo tulos niin kuin ne jotkut putket. Sitten pistetään tonne taas patchi, pistetään tää sama Automationin logo sinne. Takaluukko ei laita mitään. Sitten on kuulkaas taas kaikki nappot rakenneltu. Saaks noit ventsejä hei tonne ylös? Saa tohon väliin. Joo, nyt ne on liian isot, mä tiedän sen, mutta... Opson, väärinpäin. Kavennetaan. Tämähän hölmäs...
Tai kun taipaan tosta noin stupido. Noin. Pidennetään ja... Tätä mä en hoksannut kuin aikaisemmin, että tännehän pitää pistää tämmöset... ilmanottoaukot. Jotka näyttää nyt ihan joltain kulmakarvoilta. Taas toi ääni loppu, mitä ihmettä? Mä en ois ollut varaa ostaa enempää tuota ääntä. Toi näyttää nyt kyllä aika helvetin typerältä, mutta se nyt saa jäädä siihen, koska... Hei, saaks mä se tosta... Fuck, eihän se mitään muuta, kun se noin päin kääntää. Se on kyllä tyhmän näköinen, mutta... Se on joku suunnittelumoka. Tonne vois pistää vielä... Semmonen... Olisiko toi? Krominen tietenkin, kun toi. Oho. Sehän on hurjan näköinen. Emme sitä sinne kyllä jätetä, kiitos vaan. Semmonen biili tuli tästä. Ei tässä nyt kovin... Palikat loppu taas vähän kesken, mutta tota... Ei se mitään. Tai no, minkäs teet. Jaha, kuva tuli tosta. Onks toi nyt... Näin. Palataan ensi kerralla asiaan. Katsotaan minkälainen kippa silloin rakennetaan. Heipä hei.